Minä tässä taas, hei. Mitäs teille kuuluu? Joku aika sitten esittelin tuossa jonkun videon yhteydessä tämän mun uuden asennuksen, eli uuden nikkaroon, niin se oli tämä pieni hylly tässä. Ja heti kun mä olin tämän videon sitten julkaissut, tai se tuli julkaistua, niin sieltä tuli kommentti kentässä, että sulla kannattaisi laittaa sinne semmoiset LED-valot. Ja mähän innostuin siihen, että kun hulluhupuurosta, että täytyyhän tänne saada alapuolelle tänne niin jonkunnäköiset LED-valot. Ja myöskin tälle puolelle. Sitten valasee tätä pöytäpintaa tässä ja sitten tälläkin puolella se on jonkinnäköinen pieni lisävalastus. Ja nyt olisi tarkoitus näyttää, että miten semmoinen valo siihen asennetaan. Todennäköisesti se käy niin nopeasti, etten kerki kaikkea kuvaa, mutta katsotaan mitä siellä on aikaiseksi. Mullahan on noista vanhoista asennuksista ynnä muista jäänyt jonkun verran jäljelle tämmöisiä nauhanpätkiä. Ja nyt täytyisi ensin katsoa, että missä näistä löytyisi semmoinen todella lämmin väri, kun en muista, että pitäisi olla joku semmoinen 3500 kelviniä maksimissaan. Eli että se olisi semmoinen vähän kellertävä, niin se olisi hyvä. Mulla on täällä erilaisia asennustarvikkeita, mitä mä yleensä olen ostanut, kun jossakin tartteja, niitä on sitten pikkuhiljaa kertynyt. Ja tässä on muun muassa tämmöistä johtoa, jonka ostin. Monipuolisillekin LED-valoille se on asennettavissa. Semmoiselle, josta saadaan erikseen valkoinenkin väri aikaiseksi. Puhdas valkoinen väri. Mutta näitä mä nyt käytän, että mä saan tuosta nyt vähän sähköä noihin piuhoihin ja sitten katsotaan, että kumpi niistä on tuommoinen lämmin tai lämpimämpi, vai onko molemmat samanlaisia. Sitten leikataan ja jatketaan. Saatiin sitten tuo ensimmäinen nauha kytkettyä tällaiseen tupakan sytyttäjään, niin katsotaan, minkä näköinen valo tästä tulee. No siitähän tulee tämän näköinen valo. En mä tiedä, onko tämä kovin lämmin. Miten se sitten tuolta alhaalta. Kun mä ajattelin kumminkin käyttää yksivärisenä sitä, niin kokeillaan tuota toista, että olisiko se yhtään lämpimämmän värinen. Katsotaan sitten, miltä näyttää tämä toinen valo. Tsiikataan, miltä se näyttää. Pannaan sekin tuonne ja lyödään. Jaa. No nyt on vaikea valita. Kumpi niistä olisi lämpöisempi? Mullahan on täällä tiskipöydän alla myöskin tämmöisiä valaistuksia. Että nämä näyttää todella lämpöiseltä. Jotakin 3000 kelvinin luokkaa, niin kuin tämäkin. Kyllä se taitaa olla niin, että se on tuo toinen valo, jota minä käytän, tai toi toinen LED-nauhan pätkä. Luulen, että se on se. Tarkastetaan vielä kerran. Kun valot palo vähän niin kuin eri aikaan, niin oli vaikea päätellä, että kumpi niistä on parempi. Ja sitten tein näin, että laiton molemmat valot tuohon yhtä aikaa palamaan, mutta totesin, että nehän on ihan samannäköisiä. Eli laitetaan vähän tyyliin enten tenten teilikamentteja. Valitaan toinen ja ruvetaan asentamaan. Katsotaan kumpi on niin kuin periaatteessa helpompaa. Kummassa on parempi liimapohja? Se on sitten ensimmäinen pätkä käytetty tai laitettu paikoilleen. Laitan tuohon tuommoisen rasian sitten, jossa teen tuon kytkennän. Täytyy porata tuosta yksi reikä tai sitten pikkasen nostaa tuota, että saadaan se toinen piuha tuota välistä veke. Mutta tuolta se alkaa näyttämään. Katsotaan, koska saadaan niihin valo. Nyt on molemmat asennettu, eli siihen tulee kaksi johtoa. Toinen tuolta toiselta puolelta ja toinen tältä puolelta. Eli siinä näkyy tämän puolen ledi. Jatketaan huomenna, nyt mennään tekemään ruokaa. Jatketaan muutama päivä sitten kesken jäänyttä LED-valojen asennusta. Eli nyt pannaan tuosta sitten johto tuonne alaspäin ja sitten mennään tänne niin sanotusti kaapin puolelle ja sieltä tuodaan sitten johto tänne näin ja tuohon kohtaamaan sen samanlaisen kytkimen kuin tuokin. Eli mä tykkään näistä kytkimistä. Nämä on semmosia selviä isoja kytkimiä, ei tarvitse hakea jotakin pikkunäppylöitä. Mut me laitetaan tuohon tosiaan tuo johto ja sitten katsotaan miltä se alkaa näyttää. Täällä mulla on sitten tuosta pieniä niitä kaapelia. Se on just LED-valolle tarkoitettu. Siinä on kyllä 6 piuhaa rinnakkain, niin kuin taisin tuossa jo aika sitten mainita, mutta me otetaan siitä nyt vaan 2 käyttöä sitten. Ollaan edetty siihen vaiheeseen, että tuosta rasialta nyt otin sitten 12 volttia tähän piuhaan, joka sitten menee tuolla takana tolle puolelle ja tähän tulee sitten tämä uusi rasia tähän näin. Ja siitä saadaan sitten sähkö poikki tai päälle tuolle noille LED-valoille, jotka näkyy tuolla noin näkyvät. Tuosta sitten otin sen sähkön tosiaan tuolle rasialle ja se on nyt kytketty.
johto odottaa siinä jatkokytkentää. Mutta pitää oikein näyttää, miten paljon sitä joutuu purkamaan ja tekemään, että saa 2-60 tai 50 sentin pituista lediä johonkin paikkaan. Tässä mulla on pöytä. Tuossa on meidän kaappi, joka on täysin tyhjä. Kaikki sen tavarat on levitetty tänne sängyille. Täällä näkyy lisää työkaluja. 2 vaivasta ledipätkää ja 2 johtoa. Niin kyllä sitä vaan joutuu purkamaan ja laittamaan aika lailla tätä piuhaa tuonne piiloon ja hyvin asenteleen. Kyllä se vaatii työkaluja ja sitten se vaatii tämmöisessä pienessä paikassa niin tosiaan kaikenlaisten tavaroiden siirtelyä. No, homma etenee hitaasti, mutta varmasti. Katsotaan sitten kohta seuraava vaihe. Asennukset on sitten suoritettu. Eli siinä on piuhat kiinni. Tuosta menee johto tuon, tai tuommoinen johtokouru tuohon ja siitä läpi vien niillä sitten tänne tälle puolelle. Eli siellä meillä on johto tuolla takana ja tuossa se näkyykin hiukkasen ehkä. Laitan siihen tuollaisen. Nyt ei muuta kuin siivotaan nämä paikat. Laitetaan sen jälkeen niin noin kämppä pimeäksi ja testataan miltä näyttää. Pikkasen tässä on laittamista. Se on kuin iso mies, melkein 2-metrinen tekee tämmöisessä tilassa töitä, niin on se vähän niin kuin norsu posliini kaupassa. Mutta sain tehtyä. Nyt pannaan kaikki takaisin ja sitten ruvetaan testaamaan. Ennen ei testata. Kytkennät on oikein. Savun hälvettyä tarkastetaan. Nyt on sitten asennus suoritettu ja tuosta kytkimestä kun painaa, niin pitäisi valon syttyä. Voi! Sinnehän tuli näppärän näköinen valo. Se antaa hyvin valoa tuohon tiskipöydälle ja on siinä vähän tunnelmaakin. Täällähän on tällä hetkellä aika kirkasta, niin se ei näy niin hyvän, mutta illalla se voi olla todella hienon näköinen. Katsotaan, miltä se näyttää tuolla toisella puolella. Onhan meillä sitten tietysti tässä vielä nämä toisetkin valot, jotka valaisee tätä ruokapöydän alusta. Tällä puolellahan se ei näy ihan yhtä hyvin, koska siihen tulee nämä tyynyt mukaan, mutta kyllä se sieltä loistaa. Joo, braa värkki. Hienosti tehty. Vaikka itse teinkin, niin täytyyhän sitä itse vähän kehua. No niin, nyt lähdetään kotia ja mennään saunaan. Tää on valmis. Sammutetaan valo, ettei kulu liikaa. Noin. Tuosta sammutetaan toinen. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin mä laitan molemmille omat kytkimet, niin se on sitten helppo. Ja tää on kiva, että kytkin tämän. Pystyy ihan, ei tarvitse nähdä, se voi suoraan tuosta kääntää valon päälle. Me olemme tyytyväisiä ja me lähdemme saunomaan. Kytketään sitten sauna päälle, että saadaan lämpöä. Se on helppoa tuosta vähän aikaa ja siitä lähti sauna lämpenemään. Semmoinen puolisen tuntiin niin päästään saunomaan. Ekivanner lopettelee tällä kertaa tähän. Ensi maanantaina katsotaan, missä silloin ollaan ja mitä tehdään. Moi moi!